Hyvää huomenta. Mä heräsin justiin. Tänään on tiistai ja mulle tuli ihan sairaan hyvä idea mieleen. Mä ajattelin, että me voitaisiin lähteä Vianan kanssa Tallinnaan pienelle spontaanille lounasretkelle. Koska miksi ei? Tallinna on täynnä hienoja kivoja ravintoloita. Meillä on nähty Vianan kanssa pitkää aikaa ja tuolla on hyvän näköinen sää. Plus, mä rakastan spontaaneutta ja spontaaneja asioita. Niin siis olisiko ihan tyhmä idea? No sitä minäkin. Eli lähtää. Sitten mennään. Jee! Näyksä on nolla. Sellainen huomio kaikille. Muistakaa ottaa passi mukaan, kun lähdette Tallinnaan. Nimittäin meikä on kerran lähtenyt sinne ilman passia. Luulin, että ajokortti kelpaa. Ei kukaan kelvannut. Ja oli näin lähellä, että jäänyt rannalle ruikuttamaan. Onneksi sen keppoteltu itteni sisään omalla vastuulla kylläkin. Mut siis sitä ei yleensä tehdä. Yleensä ei päästä sisään. Niin passi pitää muistaa, vaikka lähtenkin Tallinnaan. Laivassa ollaan. Mitä meidän vielä pitäisi tehdä? Pitäisikö meidän lähteä käymään vähän tuolla kiertelemaan? Tuli idea. Mä haluaisin stylata sut. Yhdellä ehdolla. No. Jos mä saan stylata sut. Okei, tää on nyt battle. Aloitetaan NYT nyt. Nyt. No niin, ei muuta kuin sovari. Vastus päälle. Tadaa! Ihan superhyvä asu. Mä voisin oikeesti, tää takki on musta ihan sairaan makee. Samoin nää aurinkolasit. Voisin ostaa tämän koko setin. Hyvä Viena. Sitten on meikäläisen vuoro etsiä Vienalle vaatteet. Oi kuule Viena, tässä on nyt meikäläisen valinnat sulle. Elikkä, messi. Muuta kuin tänne näin. Ja tosiaan kerro vaan sit, jos tarvit mitään muita kokoja tai että... Tää on itse asiassa, tässä on paljon sellaisia elementtejä, mitä mä käytän muutenkin. Esimerkiksi tämä Valmuirin ihana huivi. En mä ehkä ihan tällaista laukkuu itse ostais, mutta tää väri on. Eli oliko onnistunut? Tää on aika hyvä. Täällä ollaan, Tallinnassa. Memories are chasing you away from my... Johonkin safkaamaan pitäisi päästä. Nyt vaikuttaa hyvät mestata. Pelkästään voi. Tänkin takas laivalle. Kello alkaa olemaan sen verran, että lounat on nyt lounastettu ja puheet puhuttu ja me lähdetään takas Suomeen. Mites Viena? Oliko sun mielestä siisti lähteä käymään spontaanisti lounaalla? Oli ihan mahtavaa. Ensinnäkin oli kivaa se, että me ehdittiin pitkästä aikaa vaihtaa kunnolla kuulumisia. Mm. Me löydettiin tosi kiva rafla ja sitten ehdittiin vähän suunnitella työjuttuja. Ja täällä on ihan superhyvä sää. Jep. Täällä on ihan niin kuin, nyt on syystyö, täällä on niin kuin kesä. Jep. Ja näin, sellainen lounashetki. Täällä ollaan alkupisteessä. Tästä lähdettiin 8 tuntia sitten Tallinnaan. Me ollaan backiin, käytiin vähän syömässä lounasta. Aika spontaaneja kavereita, vai mitä? Hei, kiitos kun katsoitte videon. Ja muistakaa seurata meitsin YouTube-kanavaa. Linkki löytyy alhaalta, tai ei linkki, vaan se button. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka! Paikka! Ei oo paikka, kun moikka!